Puhutaan yhdestä mielenkiintoisesta pelaajasta, joka tällä hetkellä on Leijonien kakkosentterinä, eli Antti Pihlström. Hän on tunnettu Leijonista nimenomaan nopeudestaan ja laiturina tulee todella hanakasti laukoon ja tekee kovissa paikoissa maaleja, mutta tällä hetkellä todellakin sentterinä. Miten sinä näet hänet tässä roolissa? No niin, tässä tullaan just, että moni voi ihmetellä, missä Antti Pihlström pelaa sentteriä, että ihan niin peruslaituri kuin laituri vaan voi olla, nopea ja kova työntekijä ja tämmöinen näin, mutta se on just tämä nykyjääkiekko, niin kuin on tietysti vähän niin kuin voi sanoa, vähän pelipaikattomuuttakin on olemassa, niin kuin, ja, mutta tämmöinen energiapakkaus, fyysinen lahjakkuus, kun Pihlström on niin kuin huippunopea, fysiikka, vaikka ei ole pitkä, iso mies, niin se kerkeää joka paikkaan. Niin kuin tuossa oli hyvä esimerkki, Suomen kolmas maali. Ana ajoi maalille, kiekko meni reboundina tuonne kulmaan, niin se kerkisi sieltä sinne kiekkoon ensimmäisenä niin kuin kevyesti ja tuli sieltä kulmasta kiekon kanssa ja toimitti Lajuselle ja Lajulle ampu kiekon maaliin. Niin tässä se on niin kuin, että tuommoinen peruslaiturikin pystyy sitten nykypäivällä keskeltä, kun jos sillä on kauhean luisteluvoima, niin se pystyy tekemään tämmöisiä asioita, että se kerkiää joka paikkaan. Kuitenkin sentterin peli on semmoista, että sun pitäisi niinku klarata. Tavallaan laidat pelaa omia laitojensa pääasiallisesti, pakit pelaa omia puoliaan pääasiallisesti, mutta sentterin pitää pelata kaikki kulmat ja kaikki keskusta. Niin että siinä kun on tuommoinen energia ja vauhti, niin sä oot aika hyödyllinen pelaajan joukkueessa. Mitkä asiat puoltaa Pihlströmin siirtymistä sentteriksi? Just, tämä on aina se iso juttu, tämä näin, se liike ja halu liikkua ja voima mennä tilanteisiin. Niin ajaa sinne maalille ja sitten vaikka on pieni pelaaja, mutta kun on voimakas ja fyysinen, niin pystyy kamppailemaan omissakin niin kuin isompiakin pelaajia vastaan. Että hänellä on sellaisia ominaisuuksia, että on niin monipuolinen pelaaja, että pystyy pelaamaan kaikkia paikkoja. Jokereissa todellakin tässä roolissa oli tällä kaudella, mutta kun sentteriksi mennään, niin yksi äärimmäisen tärkeä asia on aloitukset. Miten paljon tähän on hänen osaltaan nyt kiinnitetty huomioon? Joo, hän on varmasti harjoitellut sitä asiaa ja pakko ollakin harjoitellut. Ja äskenkin hän voitti vähän niin kuin tavallaan hänen heikommalta puolta omasta päässä, niin voitti, kun seurasin tilannetta, niin voitti aloituksen, erittäin tärkeän aloituksen. Kyllä hän pystyy keskittymään, niin kuin hyvä pelaaja pystyy keskittymään ja sitten kun sä oot keskittynyt niin niihin heikkoihin puoliin, niin tulee hyviä onnistumisia.